saattaa olla turhaa, sillä kyseessähän on taistelu sijoista 14, 15 ja 16. Ja tuttuun tyyliin Kamui Kobayashin kisa päättyy ulosajoon. Japanilainen on ollut aika altis lipsahduksille tämän kauden aikana. Siitä se karkaa ja menee toiselle puolelle yli radan. Eikö saa hallintaa niin, että pääsisi takaisin? Meneekö vielä kerran yli radan? Ei mene. Ei Kobayashi ei kyllä yksinkertaisesti saa tuota peliä hanskaa. Hänellä on ollut paljon tällaisia lipsahduksia ja hän kauden aikana on ottanut kuitenkin